eläinlääkäri Hanna Nohynek Terveyden ja hyvinvoinnin laitokselta tietää, että aina osa ihmisistä kieltäytyy tuhkarokkorokotteesta pakkokeinoista huolimatta. Saksassa todettiin viime vuonna yli 500 tuhkarokkotapausta, ja mikäli uusi lakiesitys menee Saksan liittopäivillä läpi, rokote pitää ensi vuonna ottaa sakon uhalla. Vaikka Suomessa diagnosoitiin viime vuonna yhteensä 16 tuhkarokkotapausta, rokotekattavuus on pienillä lapsilla hyvä. Ylilääkäri